No niin. Suomen keneli on nytte kukkasten keskellä satujen prinssinä. Satujen prinssinä täällä ollaan ilman tyttöjä. Miten tässä pärjää? Hei hei, täällä ollaan. Voitto on kotona, niin. Ja minä oon täällä. Voitto voi olla kotona makaamassa lässylätkynä vai letkuna, kun se siellä makaa. Sama se on. Kunhan nyt makaisi edes tyttönsä päällä. Ei nyt sentään anopin päälle. Se on painajaista, semmonen. Siitä kun herääni, niin okei, mutta täällä ollaan. Täällä ollaan, täällä on täyttä kesää nyt sitten. Se on Suomen Kennedy, on nyt kesäpoika. Kesäpoika. Kyllä luonto on ihanaa. Luonto on lähes tyttöjen veronen. Siellä on koirapuisto kaukana. Menenkin katsomaan, näkyykö nättejä koiratyttöjä. Liikenteen melu on aika kova. Ei sovi tähän luonnon rauhaa. Sovinko minä sitten? Kysyy Suomen Kennedy.